I think this is an international crowd, so we welcome it in various languages, mainly Finnish and English. Welcome all. This is the sixth tour of Technopolis, and we all are super glad to be here after the two-year break. Not caused by us, not by the world events, but nevertheless, great to be here. Esko tässä, moi. Technopolis järjestää monenlaisia tapahtumia, joiden olennainen pointti on verkostoitua mukavan tekemisen myötä. Tour de Technopolis ei ole kilpailu, vaan laajennettu porukkalenkki. Parinkymmenen hengen ryhmissä ajettiin reilut 100 kilometriä varsin tasasta nopeutta. Tuossa lähti ensin 24 kilometriä tunnissa keskinopeusryhmä, sitten 2.26 ryhmää, 2.8 ja lopuksi 2.30 plus ryhmää. Äsken vilahti kuvissa myös aulaan tapahtumaan varten pystytetty pyöränhuolto- ja tarvikemyyntipiste, jota pyöritti cycleshop.fi. Mä olin antanut aamulla oman varasisurini toiselle pyöräilijälle, jonka rengas oli jo puhjennut, ja cycleshop tarjosi mulle uuden, eivätkä edes velottaneet siitä. Eli iso kiitos. Meidänkin ryhmä pääsi matkaan. Olin tullut nauttiakseni aurinkokannella ajosta, mutta päädyin vetorinkiin ja tosi hyvä, niin oli oikein kiva ajaa. Meidän ryhmän lähtö oli 10:30. On lauantai eikä mikään heinäkuun hiljainen aika, vaan koulut on jo alkaneet. Miten voi olla näin vähän liikennettä? Tää on kuitenkin Suomen toiseksi suurin kaupunki ja tää on Tapiola, yksi sen isoista kaupunkikeskuksista. Aluksi reitti vei meidät Tapiolan kautta Westendiin ja siitä sitten Espoon rantareittejä pitkin kohti Kirkkonummea ja Porkkalanniemeä. Mä en ole näillä kulmilla paljoa muuten polkenut, mutta useimmat pätkät oli kuitenkin tuttuja Giro di Espoosta. Me ajettiin muun liikenteen seassa, joten punaisissa pysähtyessä oli aika kaivaa kännykkätaskusta ja kuvata ryhmää. Oli nimittäin tuosta mun satulan alla olevasta taaksepäin osoittavasta GoProsta unohtunut muistikortti kotiin. Tour de Technopolis on perimmältään bisneslähtöinen verkostoitumistilaisuus, mutta puettu lykraan ja pyöräilykypärään. Voisiko parempaa komboa ajatellakaan mun näkökulmasta? Niinpä oli helppo tällaisella tasaisella 31-32 vauhdin lenkillä jutella ihmisten kanssa ja testailla löytyykö yhteisiä intressejä. Kaiken lisäksi ennen pyöräilyä ja sen päätteeksi oli hyödyllistä oppia tuntemaan Technopoliksen tapahtuma- ja markkinointitiimiä. 10 pistettä tästä eventistä heille. Ehkäpä päästään joku päivä kaavailemaan yhteisiä juttuja heidän, Aalto A-Gridin ja Omnian kanssa. Tässä on ensimmäiseltä taukopaikalta just lähdössä 26 tai ehkä 28 ryhmä, joka sitten tuossa näissä seuraavissa kuvissa pian ohitetaankin.
Tulipa muuten mieleen, että Technopoliksen oma markkinointi- ja tapahtumatiimi oli tekemässä omaa videota, eli YouTubesta varmaan Technopoliksen nimellä löytyy. Koitan kaivaa ja linkittää tuohon videon alla olevan descriptions-kenttään, niin linkin siihen sitten. Tässä taidetaan ohittaa toinen 26 ryhmä. Huomatkaa toi merkkien anto äänellä ja myös käsillä, koska ohittamiset tehtiin pitkänä jonona. Tässä lopuksi mä näytän, että siirrytään takaisin pari jonoon. Tauko numero 2. Tääkin on lyhyt, 5 minuuttia. Tuolla vasemmalla kevyen liikenteen väylällä olisikohan tuo ensimmäisenä lähtenyt 24 ryhmä, joka on valinnut ajaa pyörätiellä. Ollaan jo Jorvin sairaalan kohdalla. Tuolla kevyen liikenteen väylillä pitää nykyään varoa ihan uudenlaisia ohitettavia. Kuten näkyy tässä, ollaan palaamassa jo Otaniemeen. Meillä oli tosi siistiä ajoa ja ajokuri ja ryhmän muoto säilyi tosi hienosti. Mutta tässä ihan viimeisessä risteyksessä, kun tuolla yhtäkkiä tulikin toinen ryhmä, niin sitten jotenkin pasmat meni vähän sekaisin. Ja siinä sitten tuli tämmöinen pieni loppuspurtti osalle porukkaa meistä. Minä mukaan luettuna. Mutta eipä siinä sen kummempaa. Ihan hieno kiva lopetus ja takaisin Technopolikseen. Hyvä ryhmä! Melkein tapahtui pikku härdelli tossa noin. Enkaakaan siinä nupurin kohdalla. Se oli hyvin seivä. Se rengas. Joo. Mut sekään ei ollut siitä kiinni, että joku olisi ajanut huonosti. Kaikki ei. Ajoi hyvin. Joo. Joo, oli fiksua. Hyvä. Mennään me samalla kaikki riviin, kun tuollakin on näyttää kuvia. Voi tulla yksi mukaviin. Moi!